Sori, kun mä sanon sun aina mulukku antiksi. Tai kusipää paska antiksi. Mitä mä muista? Mennyt on mennyttä. Eiköhän ne ole kaikki unohdettu. Mä kerran kusin sun yölässi, kun sä olit nukkumassa. Sä olit juonut sen aamulla. Joo. Eiköhän nämä nyt ole anteeksi annettu. Joonan pallit kävi kerran sun otalla, kun sä nukkuit. Joo, kiitos, Samu. Me otettiin kuvaa siitä. Samu. Haluatko nähdä? Joo, kiitos, Samu.